Kääntää kiekkoa, toimittaa päättyy, Salonen painaa perään, Pajuniemi. Pajuniemi nostaa kiekko Pärssiselle. Hän tulee Pärssinen ja ohittaa hyvin Piipposen. Pärssinen pelaa maalin eteen ja siinä on Markus Nurmen maali. TPS siirtyy 0-1 vieras johtoon. Upeaa kautta pelaava 21-vuotias Markus Nurmi iskee kauden 5. täysosuman. Olipa loistavasti pelattu syöttö Juuso Pärssiseltä vasemmalta puolelta. Ja näin 5. maali Markus Nurmelle tälle sesongille. Piipponen. Tomassa TPS:llä vaihto kesken. Nikkanen hakee syöttöä partasta kohti sitten maalin eteen. Bodi Pereskokov. Ja tässä on 1-1. 16.58 erää pelaamatta. Ja Bodi Pereskokov napauttaa juhlaottelussa kauden 9. maalin. Oli tosiaan ratkaisevassa roolissa tuossa joukkueiden edellisessä kohtaamisessa Turussa. 100. matsi liigauralla. Ja kauden 9. maali. 20 tehopistettä venäläisyökkäjälle rikki. Vielä 1,5 minuuttia likimainen. TPS:llä yhden miehen ylivoima-aikaa. Pajuniemi. Vilppula. Vilppula. Pajuniemen paikka ja verkko heiluu. TPS ylivoimalla 2-1 johtoon. Lauri Pajuniemi antaa tykin laulaa. Ja se laulaa TPS jälleen tässä illassa johtoon. Olipa upea maali. Kauden 16 täysosuma Lauri Pajuniemelle. Ja näin 6. ottelun mittainen pistepotki. Se on nyt 7. ottelun mittainen. 24. tehopiste Pajuniemelle. Ja olipa erinomaisesti pelattu tilanne. Pitkään pääsi TPS pelaamaan ylivoimalla. Tässä näin. Kalliola. Kalliola jättää kiekkoa takaa nousevalle Henri Nikkaselle. Vielä 20 sekuntia kellossa. Ilmaväännöksi menee. Saako TPS kaivattua kiekkoa vielä? Lopulta valkopaidalle kyllä vain. Lars Lampura enemmän torjuu eteensä. Sitten Holmin paikka. Kiekko pelattuna maali edessä. Ja Holma tällä TPS:n 3. maalin. 6 sekuntia ja 6:10 jäi toista erää pelattavaksi. Ja maalin eteen luikertelee 29-vuotias Anton Holm ja kauden 9. osuma. 12 tehopiste Anton Holmille, joka on tullut todella hyvin liigaan sisään. Kolme piltä 40 tehopisteen kautta Allsvenskanissa aikoissa. Pelasi Allsvenskanissa viime keväänä finaalitkin. Finaalisarjan aikoo. Alsson katselee vedon mahdollisuutta. Pajuniemi poikittaa Vilppulalle, joka hakee palautusta takaisin ja Pajuniemelle. Viivan kautta Larsson. Sitten Pajuniemi ja siellä on! 4. TPS-maali tähän iltaan ja Lauri Pajuniemi jatkaa näitä loistavia maaleja. Katsokaa hyvänen aika sentään, mikä laukaus. Siitä vähän pientä tuuletusta ja näin TPS:n 2. ylivoimamaali tähän otteluun. Ja Lauri Pajuniemen 2. maali tähän otteluun. Katsokaa nyt hyvänen aika sentään, mikä laukaus. Larsson kuluttua on ensimmäinen minuutti TPS-rangaistuksesta, kun Joe Piskula on työnsä tässä vaihdossa tehnyt. Pari Pereskokov. Pereskokov odottaa kiekon Huttuselle, joka pelaa Piitulaiselle. Huttunen paikka maali edessä. Tironen torjuu, mutta ei torju enää toista. Vaan paikalle tulee 28-vuotias jukurilaituri Jesper Piitulainen ja laittaa rystyltä pullaa uuniin. Ja Jukurit iskee toisen maalin tähän iltaan ja tulee 2. maalin päähän. Minuutta 7 sekuntia jäi Zack Burisin rangaistusta kelloon. Jesper Piitulainen tällä kauden 5. ja illan 1. ja Jukurien tämän illan 2. Piitulainen jakaa kiekkoa maalin eteen. Ja sitten Piitulainen on vielä takatolpalla paikalla. Tässä näin Jesper Piitulaisen syöttö maali edustalle, jossa on Heikki Huttusen paikka. Tämän Tironen pystyy selvittämään, mutta sen jälkeen paikalle luikertelee Jesper Piitulainen ja isäntien 2. maali tulee tässä. Tässä hakee riistoa kiekkoja keskustaan pomppimaan Joe Piskula. Pelaa Pajuniemen vauhtiin. Lauri Pajuniemi jättää vielä toiselle puolelle. Siinä on hattutempun paikka ja se tulee tässä. Lauri Pajuniemi täräyttää kiekon sisään. 5. TPS-maali tähän otteluun. Ja onpahan loistavaa tarinaa kirjoittamassa
tämä TPS kultakypärä, neljäs tehopiste tähän iltaan, hatut pois päästä. Lauri Pajuniemi, kyllä se on niin helpon näköistä silloin, kun se on helppoa. Se ei ollut ikäisenä junnuna, Pajuniemi on näitä hattutempuja värkkäilyt. Piipponen Rindelille ja sieltä laulaa tykki. Aksel Rindel saa vihdoinkin kaipaamansa onnistumisen tähän iltaan. Kauden viides maali ja Jukurit tulee numeroihin 3-5, mutta se on tässä kohtaa laiha lohtu, mutta se on henkilökohtaisella tasolla tälle mielelle varmasti iso lohtu. Paljon on ollut hakuja Aksel Rindelillä, ennen kaikkea hyvällä kamppailupelaamisella, hyvällä liikkeellä, hyvällä asenteella ollut tässä illassa ja saa palkinnon 1-42. Päätöserää jäljellä. Ja kyllä tanssikirronen puuttuu samassa peliin. TPS-purku pysähtyy Aksel Rindelin. Rindel ampuu päin Korpikoskea. Sitten Galvas jäitä pitkin. Kiekko pelattavana maali edessä ja Shallow käy puttaamassa Jukurien neljännen ja tämän illan yhdeksännen maalin. 42-50 jää varsinaista peliaikaa kelloon. Nyt on Charlie Charon vuoro iskeä maali. Kekoja maalin kulmalle pelattavaksi ja Charon naatiskelee. Tämän illan ensimmäisenä kauan.